No niin, pyörii taas. Siinä tää on nyt matalin tasanne tästä. Joo. Tässä on vielä kaksi, seuraavaksi toi jo toisiksi korkein toi mikä näkyy. Tuossa on sitten siellä takana vielä se korkein. Aha. Tuo on mahtava näköistä, kyllä täytyy sanoa. Ja sinne mennään, jos sitten lähdetään katsomaan sinne. Joo. Tänne päin sitten. Tänne on monta reittiä, mutta tää on helpoin. Joo, helpompaa vaan.